No niin, hei moikka kaikki pikkuyrittäjät. Tosi kiva, että olette tullut tänne mainostoimistosuhteeseen. Teitä varmaan kiinnostaa, että mitä mainostoimisto itse asiassa tekee. No hei, tietenkin me suunnitellaan mainoksia, niin kuin nimikin sanoo, mutta sitten me suunnitellaan kaiken näköistä markkinointiviestintää, että eihän se välttämättä ole suoranainen mainos, joka näkyy televisiosta tai lehdessä, vaan se voi olla sähköposti, kirje, radiojuttu, tiedotus, kaiken näköistä erilaista, mikä vaan liittyy siihen, että meidän asiakkaita, jotka on erilaisia yrityksiä, niin autettaisiin myymään niiden tuotteita paremmin tai palveluja ja että ne yritykset sais niiden brändiä ja tunnettuutta vähän nostettua. Eli me halutaan vaikuttaa siihen, että asiakkaat, niin kuin esimerkiksi te, kun te menette BR-lelukauppaan, niin ostaisitte vaan enemmän ja enemmän ja enemmän tai mitä tahansa tuotetta tai palvelua, niin asiakkaat ostaisi ja sitten vielä ymmärtäisi, että mihin kauppaan niiden kannattaa mennä, ettei ne mene kilpailijalle, vaan sinne, kenen mainoksia me on tehty. Periaatehan on se, että jollakin tavalla pitäisi olla luova ja ennakkoluuloton ja innostunut kaikista asioista ja lähteä rohkeasti mukaan mihin tahansa ja sitten vielä pystyä vähän kuuntelemaan sitä asiakasta, että mitä se oikeastaan toivoo. Ketä meitä täällä on? Projektijohtaja, joka vastaa siitä, että kaikki asiat kulkee sinne asiakkaan suuntaan ja pitää sitä semmoista asiakaskontaktia yllä koko ajan. Myös projektijohtajan tehtävänä on myydä niille asiakkaille niitä luovien suunnittelijoiden tekemiä juttuja. Sitten projektijohtajan kanssa yleensä työskentelee käsikädessä projektipäällikkö tai tuotantopäällikkö, joka vastaa sitten taas alihankintayhteyksistä, jotka on kirjapainot, tai aineistojen toimittaminen televisioon, radioon, että saadaan sitten ne mainokset, mitä me on tehty, niin näkyville. Sitten tietenkin tärkeä osa on, ei projektijohtajalle ja projektipäällikölle ole mitään tekemistä, jos ei ole luovaa tiimiä. Ja siihen kuuluu AD eli Art Director ja copy. Ja AD suunnittelee niitä kuvajuttuja ja sitä, miltä se mainos tai mitä tahansa ikinä tehdään, niin näyttää ja copy kirjoittaa siihen tekstin. Mutta ei suinkaan mene niin, että AD nyhertää siellä oman tietskarinsa takana ja copy sitten naputtelee konettansa nakit viuhuen niin oman koneensa luona, vaan aina yhdessä AD ja copy ensin suunnittelee ja tekee sen big idean, suuren idean, että mitä ruvetaan tekemään ja millainen luova ratkaisu tehdään. Joo, sen jälkeen molemmat lähtee sitten omiin pulpetteihinsa ja rupeaa väsämään joko tekstiä tai kuvia. Sitten AD:n oikeana kätenä usein toimii AD-assari, joka tekee sitten sen viimeistelyn, että AD tekee idean ja suuret linjat ja miettii kuvat ja mahdollisesti piirtää jotakin ja sitten se assari toteuttaa ja tekee siitä semmoista aineistoa, että se tuotantopäällikkö voi toimittaa sen eteenpäin. Ja meillä on täällä sitten vielä lisäksi niin web-suunnittelija, joka suunnittelee verkkoon kaiken näköisiä juttuja. Ja sen lisäksi tuossa te tapasittekin aulassa, niin on meidän Eevis, joka on teille laittanut nämä evätkin tänne ja kattaa kaikki asiakkaiden palaverit ja pitää meistä muutenkin huolta. Mä puhun nyt teille mainoksista ja logon suunnittelusta ja sen merkityksestä, kuinka tärkeää se on yritykselle. Tuleeko teille mieleen jotain hyviä mainoksia? Mulle tuli, kun mä katsoin yhden Airstorm-jouskarin mainosta, niin tuli sellainen fiilis, että täytyy käydä ostamaan se. Ja mä kävinkin ostamaan sen. Putouksen tai Vinossa on ne mainokset. On nekin mainoksia. Niin, no, joo, mutta sille mikään tuotteen. Ei, mutta se voi ollakin palvelu niin ne on tai silleen, ohjelma. ne on silleen aika hyviä. Hyvä mainos, niin se herättää huomioon. Se voi ärsyttää, sä muistit sitten kumminkin sen tuotteen. Tai sitten se voi herättää semmoisen kiinnostuksen, että mä haluan tommosen, että se on niin hauska se mainos ollut, tai kaverilla on ollut, tai se tuote näyttää niin hienolle, että mä haluan sen takia. Että tehdään me ihan mitä tahansa sitten markkinointia, on se televisiomainosta tai radiomainosta tai sähköpostia tai suorakirjettä tai pakkausta. Että sit saadaan niin kiinnostavaa, että oikeasti ihmiset kiinnostuu ja hullaantuu siihen ja muistaa sen. Siellä on Lego-palikka, se näyttää palikalle, mutta sille, joka leikkii lapsi, niin se on oikea laiva siellä omassa maailmassa. Tai se voi olla dinosaurus tai lentokone. Logohan on peräisin jostain 1800-luvulta. Silloiset karjapaimenet oli hirveä määrä karjaa ja ne meni sekaisin. Niin niiden oli jollain tavalla tunnistettava ne omat
karjansa sieltä muiden karjasta, niin ne teki polttomerkkejä niihin karjoihin ja jokaisella oli oma tunnistettava polttomerkki. Ja se on logon historia. Eli logolla on tunnistettu joku tuote tai merkattu silloin se karja ja siitä lähtien sitten logoja on kehitelty eri tavalla, jotta pystyttäisiin tunnistamaan, kenelle se omaisuus kuuluu. Ja niin kuin nyt tänä päivänä se on sitten McDonald's-merkki, niin kaikki tunnistaa sen sitten siitä. Ja sama on niin kuin logossa ja yrityksissä on hirveän tärkeää se värimaailma. Että se ei ole pelkästään se M-kirjaa, vaan siinä on tietty väri. Siinä M on esimerkiksi se keltainen. Ja jotkut brändit on rakentanut värin ympärille hirveän isoja tarinoita ja tunnistettavia. Tunnistatteko mikä tuote? Viking Line. Veikkaus. Coca-Cola. Joo. Suhde. Ferrari. Nyt nähtiin, että siellä meni aika paljon sekaisin, että siellä tuli sitten Viking Linea ja McDonald'sia ja Coca-Colaa. Ja pelkkä väri ei riitä yritysgrafiikassa, tarvitaan myöskin se joku tunnistettava elementti ja muoto. Ja Coca-Colalle se on tämä kaari. Jokainen tunnisti heti, kun tuli se kaari ilman tätä tekstiä. Ja Coca-Cola hyödyntää sitä markkinoinnissa. Se on suunnitellut sen 10 vuosia sitten ja tänä päivänä kaikki rekat, niin sen tunnistaa sitten, että siellä on Coca-Colan punainen rekka. Nämä on oikeasti keksitty Suomessa. Karhu on omistanut nämä. Ja Adidas osti 3 raitaa Karhulta ja otti ne omakseen. Ja sitten siihen 3 raitaan on liitetty myöskin sitten tuotenimi Adidas. Ja niillä on myöskin vanhempi merkki, jossa on lehdet mukana, mutta sielläkin on nämä 3 raitaa. Ja nämä 3 raitaa on semmoinen, mitkä Adidas hyödyntää sitten kaikissa niiden tuotteissa, mitä ne markkinoi. Ne on kengissä, siellä on 3 raitaa ja siellä näkyy nämä lehdet, siellä on 3 raitaa kuulokkeissa. Onko tämä tuttu? Se on Hollister. On, joo. Se oli hyvin tunnistettu. Jos ei ole logoa, tunnistettavaa logoa, täällä on valkoinen teepaita. Se voi ostaa 10 eurolla tai halvemmallakin. Se on ihan hyvä teepaita, ei siinä ole niin oikeastaan varmaan mitään vikaa. Mutta sitten kun siihen laittaa tunnistettavan merkin, niin se tulee heti kiinnostavampi ja sen hinta voi olla korkeampi. Mutta sille merkille syntyy oikeasti silloin arvo. Et kun siihen laitetaan se lokki tai lintu, Hollister, niin se on heti kiinnostavampi. No tässä on esimerkki sitten myöskin logosta, kun on suunniteltu typografisesti logo Angry Birds. Tässä ei ole varsinaisesti mitään merkkiä, vaan se on rakennettu koko teksti on ikään kuin logoa. Angry Birdsilla on monta eri tuotetta. Niillä on Go-Bellyä, niillä on huvipuistoa, Star Warsia, Spacea, mutta kaikessa on samalla tavalla kirjoitettu se Angry Birds. Angry Birds on hyvä esimerkki siitä, kun se on tuotteistettu oikein ja siihen on tehty kiinnostavat hahmot ja hyvä tunnistettava logo, niin sitä voi viedä joka puolelle, peleistä makeisiin ja vaatteisiin ja huvipuistoihin ja joka paikka, jokainen tunnistaa. Vielä mulla on yksi esimerkki väreistä. Mikä suklaa? Fazer! Aivan oikein. Ja nyt seuraava tehtävä onkin sitten tehdä teille logot teidän omille yrityksille. Jee! Kun me ollaan pikkuleipuri, niin olisiko meidän hyvä logoidea korillina sämpylöitä? Joo, ihan hyvä idea. Mikä väri olisi hyvä? Punainen. Hei, siinä voisi olla ainakin vaaleanpunainen K. Ja se voisi olla sydämen sisällä. Hei, se sydän voisi olla sininen. Eikä se pitäisi olla joku karuselli. Ja sit siinä karusellissa pitäisi olla kimalletta. No sitähän ei voi koskaan olla liikaa. Kimalle karuselli. Joo, kimalle karuselli kuulostaa tosi hyvältä. Moi, me ollaan pikkuleipurit. Meillä on tällainen leipäkori siis logona. Ja sä voit kertoa meidän värit. Lopullinen väri tuossa logossa on punainen, koska se ei ole hyvä huomioarvo.
Punaista väriä haetaan nyt pikkuleipureihin ja tästä näkee kuinka paljon värejä ja punaisia väriä on ja vähän ruskeeseen päin. Ei mene ihan ruskeeseen, mutta täällä. Siellä on hyvä huomio, mutta se menee kumminkin tonne enemmän sitten sinne. Punaisen puolelle. Joo, punainen, mutta siellä on pientä ruskeutta, joka menee ihan hyvin sitten tuohon leipurimaailmaan. Niin tässä on Kimolle karuselli. Tässä on meidän logo. Meillä lähti idea siitä, että kaikki sai vähän ehdotella kaikkia sitten. Me ajateltiin, että kaikki piirtää ja sitten lopuksi valitaan se, joka on meidän mielestä parhain. Päädyttiin tähän Hillan Kimalle karuselliin. Ja silleen kun me keksittiin tää nimi, niin se sattui silleen, että Nelli sanoi, että siinä pitäisi olla joku karuselli. Sitten toi Titta sanoi, että siinä pitäisi olla, että joo, pitäisi olla myös Kimalletta. Sitten Emmi sanoi, että joo, Kimalletta ei voi olla koskaan liikaa. Niin sitten mä vaan Kimalle karuselli. Kimalle karusellit, kertokaa vähän mitä te teette. No siis me tehdään tässä yrityksessä niinku koruja. Niin, sehän nimi sopii hyvin silloin siihen. Siellä on Kimalletta ja karuselli ja siellä on hieno toi typografia, fontti, siinä on tuommoista kimaltelevaa naisellisuutta. Ja... Oikeastihan tässä kuuluisi olla silleen, että tämä koko teksti olisi niinku pinkki ja sitten täällä karusellissa olisi liilaa. Pinkki ei ollut vapaana ja tehtiin vähän tämmöiset erilaiset versiot. Niin. Nämä on aina hyvä, kato on näistä se. kartoista. Täällä on värikoodi, niin sitten tiedetään ihan varmasti, että se oikeasti on se värinen. Toi ja Se on toi. hieno. Tää, joo. tää. Joo, Ja sitten tää mikäs ja meillä on tää. toinen? Tämä liila ja tämä pinkki. Sieltä voidaan kato laittaa näin. Nämä kaksi. No niin, hienoa. Teillä on hieno sininen sydän siinä ja K-kirjain. Kertokaa vähän, että mikä yritys on takana. No aluksi niin me kaikki keksittiin niin joku idea ja sitten niin sit jokaiselta otettiin jotain siihen logoon. Niin Joo. esimerkiksi mä keksin ton sydämen ja sitten Caitlin keksi ton koon ja sitten toi Meisi keksi vielä ton tällaisen tähden tohon ja väriä. Onko värit nyt mietitty? Joo. Mistä noi tuli toi turkoosi ja vaaleanpunainen? No se kun kaikki sillä ei tykkää vähän sinisestä, niin me ajateltiin sitten laittaa siihen sinistä. Tää on tosi kaunis sininen. Joo, ja sitten heitetään sinne vaaleanpunainen, eiks niin? Lähdetään kokeilemaan. Tästä tulee hieno.